Morjesta! Mestoilla täällä Yle X aamu Viki ja Köpi. Ja me soitetaan tänään sairaslomaa työpaikoista, jossa me ei olla oikeasti töissä. Köpillä on täällä paikat, jonne me soitetaan lapulla ja Vikillä taudit ja syyt, minkä takia huomenna ei pääse töihin. Ja lähdetään tekemään. Elektroniikkakauppa. Elektroniikkakauppa. Ja. Varvas murtunut. Ehkä. No Pete tässä, moi. Hei, mä veikkaan, että mulla on varvas murtunut, niin mä en kyllä pääse tänään töihin. Okei, siis niin onks sä tuossa kaakkurissa töissä vai mitä? Joo, oon. Mä oon siellä kodikonepuolella, että mulla tippuu eilen tommonen pesukone varpaan päälle, niin mä veikkaan, että se on murtunut, koska se on aika musta tällä hetkellä. Että joo. Miksi mä löydän sun nimeä täältä? Pete Kekki. Pete Kekki? Joo, Petri Kekki. Päällikön numero ollen. Ei, kun mulla kato siinä samassa hässäkässä, niin meni puhelin sitten jotenkin rikki. Joo. Eikö mukaan, olisinko mä nyt 2-3 viikkoa ollut siellä. Aha, ei se on vielä kato päivittää, mutta jos mä tulen Jounille vaikka välitä viestin, niin mikä sun numero on? Siis mikä numero? Puhelinnumero. Niin, mä ajattelin kengän numero. Se on autappa nyt, kun ei mulla siis sitä puhelinta, niin... Niin, mutta onko sulla joku oma numero, josta Jounin tarvii soittaa sulle, niin se olisi ihan hyvä kuitenkin. Anna, mutta kun ei mulla ei puhelinta. Niin, mistä sä nyt sit soittaa? Tää on kaverin puhelin. Okei, kun mä en löydä meidän työntekijälistasta kanssa sun, niin miten? Mikä sun myyjän numero on? Häh? Mikä sun myyjän numero on? 69. Mut lähellä oli, sä olit jo antamassa mulle saikkoa, vaikka mä en oo töissä siellä. Mä en ollut missään vaiheessa. Mä eteenpäin. Ei mitään tullut mieleen muuta kuin 69. Mikä seissä? Seikkailupuisto. Ja allerginen eläimille. Siellä ei varmaan tähän aikaan ole porukkaa. Se on luokkaretki. Ei alkuvuodesta järjestetä luokkaretki. No morjens Kalle, hei tässä on Mikko, terve. Mulla on hirveä allerginen reaktio tällä hetkellä, mun koira aiheuttaa mulle ilmeisesti jotain tosi yllätyksellistä olotilaa mun silmiin. Niin mä en pääse duuniin tänään, niin onks se ihan ok ihan päivän ilmoituksella vai täytyy käydä hakee... Minkä työtekijä sä oot? Siis teillä duunissa. Siis missä pisteessä? Siis tossa tuolla Tampereella. Okei, no sittenhän se selittääkin paljon, että tässä meni näin kauan. Joo, joo. No mähän haen sitten ihan väärästä paikasta tätä saikkoa. Joo, ei se mitään, mutta hei, on mä silti allerginen, että ihan vaan niinku teidän infoks. Joo, ei mitään, kiitti. Moi moi. Missä pisteessä? Se varmaan kysyy niinkö, että mikä trampoliini vai mikä? Tampereella! Saanko mäkin kokeilla? Saat. Lapsi hukassa. Hampurilaisen ravintola. No, morjesta Timo, se on Anssi täällä. Mä en pääse tänään hei töihin, kun mulla on mun skidi hukassa. Anteeksi, sanotko uudestaan? Anssi täällä, moi. Mulla on mun lapsi hukassa. Mä en pääse tänään töihin. Haloo. Heti lapsen saa. Se löi luurit meille. Löikö? Eikä lyönä. Mulla skidi hukas. Mä oon muutenkin ihan hysteerisintä. Vaimon synnytys. Tässä on paikka. Eläinkauppa. Pitää esittää vähän hengästymättä. Et sä synny. Ai niin se vaimo se. Joo, sori, mä olisin sekaisin. No hei, Jukka tässä, terve. Hei, mun on pakko ottaa pari päivää saikkua, kun mun vaimo on synnyttämässä tällä hetkellä. Mä oon tässä menossa justiinsa tonne Jorviin synnärille. No nyt sä varmaan toimit ehkä väärään numeroon. Mitä? Sello Faunatar? Joo, kyllä. Niin, Jukka. Tässä on Jukka. Mun vaimo synnyttää ihan kohta. Mun on pakko ottaa nyt pari päivää saikkua.
Mä en nyt valitettavasti pääse tänään enkä huomenna. Mulla on kas kuuelta muistaakseni vuoro, niin mä en pääse duuniin. Mut siis mihin liikkeeseen sä luulit soittavat? Eläinkauppaa, Faunatori. Kyllä. Niin, niin. Jukka, täällä on Jukka. No kyllä mä oon siellä niinku tässä kaksi viikkoa kohta käynyt. Ja palkkakin on tullut. Ei meillä ole yhtään miestä töissä. Kuka se työnantaja on? Faunatar. Niin, Sello. Niin, Sello. Sello, se kauppakeskus siinä Leppävaarassa. Ei, ei se voi olla mahdollista. No, anteeksi? Kuka meidän kauppias on? Minna. Ei, kun se on Jonna Nevalainen. Niin, niin, sitä mä tarkoitin. Ei täällä ole ketään juttuja. Ei meillä ole yhtään miestä. Palkkakin tuli. Palkkakin on tullut kuitenkin. Ruokakauppa. No niin, syy miksi et pääse on motivaatiopula. No morjesta, se on Aleksanteri täällä. Kuha lähdin soittaa, että mä pääsen iltavuoroon tänään, kun mulla oli paha motivaatiopula. Aha, okei. Okay. Onks sulla niin, missä sulla on vuoro? Mulla olisi kassoilla. Kassoilla? Okei. Okay. Mikä vuoro? Ilta. Monesta moneen? Olisiko se ollut 40? Tiedätkö se, niin kun siinä on aina se morjens, piip, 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 3.40, tässä vaihtorahat ja hyvää päivää. Niin ei nyt vähän niinku kyllästytä. No joskus joo, niin. Kyllä. Mä vaan tänään, mulla ei pää kestä sitä tänään. Joo, no ei se mitään. Me lähettää jonkun hutinolle. Kiitos. Rautakauppa! Jaha, jaha. Ja ruokamyrkytys. No morjes morjes, hei Marko tässä. Mä en pääs huomenna duuniin, mulla on oikeesti aika paha ruokamyrkytys tällä hetkellä. Pystyt sä pistämään vähän infoa sinne, että mä en varmaan huomenna tulos. Ehkä en koko loppuviikkona duuniin. Tulikohan oikea numero? Joo, joo, tuli. Täällä on Marko morjesta, Nissin ja sukunimi. Mä oon ollut siellä nyt varmaan pari kuukautta tässä duunissa, niin en tiennyt kenelle tästä nyt ihan ensimmäisenä pitäisi soittaa, mutta... Ootapa. Missä puolella sä oot ollut tänne? No, siellä teidän varaston puolella. Okei. Komulaisen Ville. No pistä kuule Komulaisen Ville, miten me saatais Komulaisen Ville kiinni? Kun mulla on oikeesti sellainen tilanne, että en mä pysty tässäkään kauan olemaan, kun täytyy mennä vessaan varmaan aika pian. No miepä soitan Villelle, kukas kaveri, sit kehen sun nimi soittaa? Sano, että Marko soittaa, niin Marko? Jos, joo. Miepä Villelle sano, että mie soitan Villelle. Joo, kiitos. Niin, että tämän viikon loppuun. Niin siis varmaan tämän viikon loppuun niin olen joo, poissa. No niin, ei mitään. Sieltä ei liikuta. No niin, kiitos sulle. Yes. Joo, moi, moi moi. Moi moi. Ei tarvi mennä loppuviikkoon duuniin. Yes. Totuus on se, että teijäselle ei ainakaan tarvitse huomenna mennä töihin. Ei todella. Mä voin veikata, kun tää video niin kun leviää tonne internettiin. Ei tarvi varmaan muutenkaan olla. Mutta onneksi nuo vanhat videot löytyy edelleen täältä, vaikka ei töitä tehtäisikään.